No niin, katsotaanpa desimaalilukuja sitten. Niin. Aiheenahan on, ja ei toki nää ottanut tuota ensimmäistä. No, lisätään. Meinaa tulla välillä tietokoneessa resurssit vastaanko. Tekee liian monta asiaa yhtä aikaa. Tästä se lähtee. Eli otetaan desimaalilukuja, että ei ole kokonaisia lukuja, että sinne tulee pilkun jälkeenkin numeroita. Niin. Katsotaanpa miten niitä lasketaan alekkaan. Että 2,17 plus 1,08. Mitäköhän se sitten tekee? Tästä lähdetään 2,17 plus 1,08. Siellä 15 ja 1 ylös, siitä tulee 2 ja pilkku ja 3. Eli se on 3,25. Ja sekin me vielä tarkistetaan. Tuossa noin. Tässä on aina tärkeää, että kun desimaalilukuja lasketaan, että siellä on pilkut on samalla kohdalla aina. Pilkut on kohdakkain, niin ei tunneta karmeita kardinaalisia virheitä siellä. Se on sitten eri, kun mennään desimaalilla kertomaan, niin se on sitten eri tarina, mutta siihen mennään myöhemmin. Eikä tämä on kohtuuselekiä tämäkin allekkaan lasku, että kun muistaa vaan. Muistaa vain tuota, että tuon pilku aina samalla kohdalla. Niin. Otapa seuraava esimerkki vielä. 1,1 plus 2,008. Eli tästä lähdetään. 1,1. 2, noin pilkku samalla kohdalla. 0,8. 1,1 jälkeen ei ole mitta, mutta sinne voi lisätä nollat, jos se häiritsee noin, että ei ole saa muuten laskea, niin lisää ne nollat, vaikka niillä mitään merkitystä olekaan. Niin se on noin nopea lasku, kun siellä ei ole ylä- ja alapuolella ja keskenään plussattavin, kun naputellaan vaan tuonne. Noin. Ja jos nyt sitten tarkastettaisiin. Näin, tehdään sorromerkki. Sillä on edellisen tehtävän vähän vastauksia, mutta no, katsotaan ensin tuo vasen puoli tuosta. Eli siitä lähdetään. 2,17 plus 1,08 ja 3,25. Kyllä. On just niin kuin pitää. No ja nyt katsotaan toinen vielä. 1,1 plus 2,008 on 3,108. Näitähän voi sitten pyöristelläkin, mutta teille sitten kyllä teille koulussa kerrotaan, että miten se pitää pyöristää, jos ne haluaa, että pitää pyöristää, mutta tulla. Ammattikorkeassa oli ainakin sillä, että mahdollisimman tarkkoja tuloksia, kun käyttiit, niin saat sitten tarkemman lopputuloksen, jos on pitkä lasku, niin kuin monesti on. Mutta tämä on nyt vielä eri hommaa tämä seuraava pukka. 28,018 plus 13,09 on. Ja taas samalla. Pilkut kohakkain. Ui, 8 ja 10 ja 1 ylös ja 1,11, eli 1 alas, 1 ylös ja 4. Meneekö tää 1,108?
41.09. 41.108, se meni ihan oikein. No, hyvin harvoisena tulee virheitä, kun vähän sen piettää ajatuksen mukana, kun allekaan laskee, niin kyllä se yleensä oikein menee. Ja se on nopea tarkastaa uudestaan, jos vähänkin epäilet, että meniköhän se oikein, niin äkkiä laskee uudestaan. Siinä ei niin kauan mennyt se laskuissa, etteikö sitä kannattaisi. Ainahan se kannattaa aina tarkastaa ja selviää myöhemmissä videossa sitten, että minkä takia se kannattaa tarkastaa. Että monissa laskuissa on se tarkastusmahdollisuus. Mutta no niin, seuraavaa lykkää. 101 ja nyt huomakkaan sitten tuo pilikku, niin piti aloittaa tuo 22 vähän eri kohdasta. 7 ja 1. Ui, vähän meni vinnoon, mutta kyllä se nyt selkeä tuohon. Näin. No ja nyt vielä tarkastetaan sekin. 1.001 plus 22.89 71 23.89 81. Se on ihan sama mitä laskettiinkin, että ei ole ongelmia sen suhteen. Ja taas tässä. Kyllä me ollaan hyviä, että taas meni oikein. Vielä kerran pojat ja tytöt. No niin, 89 pilikku. 1.018. Plus 7.8888. Ympyrää vetä tuohon viivan, ei mene niin sekaisin noiden hommien kanssa. Noi. Oma alue. Siihen 89.1018. 8888 ja plussa ja on. Tämä on 16, ykkönen ylös. Sitä tulee 8 plus 2 on 10. Sitä tulee 9 ja 9 ja pilikku ja 16, eli ykkönen ylös ja siitä tulee 9. 9.9906. Tuo varmaan pyöristettä suoraan 97, mutta ei mennä siihen. Se sitten se on eri hommia ne. Tarkistaa vaan, että nämä laskut on oikein. Opittaa sen laskutekniikan, niin se riittää näin alakuussa. Mennään vaikeampaa sitten myöhemmin. YKK, niin uusi. On. 96.9906, sehän on ihan niin kuin pitääkin. Jälleen kerran. Täsmää. Ja jälleen kerran, sama kuin ennenkin. Muista tykätä. Jos siitä oli nimittäin hyötyä. Muista laittaa jakkoon video, jos tuntuu, että kaverilla on ongelmia. Ja tilaa kanava, jos tarvit tuota vielä tulevaisuudessa vaikeampaa matematiikkaa apuja, niin päästään vähän tuota syvemmälle noihin muihin asioihin. Niin. Joo. Eiköhän tämä tästä kuule. Tilaa kanava, niin näet sitten myöhemmin vähän vaikeampakin matikkaa, niin siitä on hyvällä sekällä, tai toivottavasti ei hyvällä sekällä, vaan toivottavasti siitä apua sitten tulevaisuudessa.